welcomes you to NCX, Night City International and Translunar. Don't wait. Time to go Cuban. Côté isolé. Yago ça, c'est un petit chat. Allez, ça c'est pas territoire. Get the fuck away from here. Gros foutez, ouais. Ma foot finir. La justice pour nous. On nous promet. Bon, ici. Gotta wait for the man. Out in the open. Ah, want a face-off, do you? Aguilar, you saucy senorita. There they are.
Monk's got no clue what's coming. Think I'm gonna shed a tear. Something ain't right, boss. And you are... I answer with my own question. Do you know what happens when someone in Havana lights a cigar? Somewhere in the world, Aguilar takes a life. So they say. Do you know what else they say? That you have angered the wrong people. We know of your plan to oust Bennett. We know of your new allies. The Voodoo Boys? Poor choice. My superiors follow Christ, Iago. I never intended any disrespect. What happens now? Would you follow in your co-conspirators' footsteps? No, of course not. Aguilar, please. It's not what you think. May I explain, at least? Very well, but be quick. Bennett is an Arasaka pawn. They courted him until he cracked. Then they waited. They needed the Colonel to die. I don't know what they promised him. But I do know what they want. Control of Dogtown. You have proof of Bennett's deception, I trust. Know where to find it. He goes to the city center often, Republic Way. The building's a front, occupied by a dummy corp owned by Arasaka. As to Bennett's biz there, ask him, press him. You'll see him, right? Please pass my gratitude along to your superiors. Let's go. No niin, hyvä. Oppari kohta valmis. Plot thickens. Once they're gone, uncloak for your face melts like Scott Choco. Just getting started, Johnny. Guess you ought to keep hands in the loop. Or we could see what his favorite son's cooking up with fucking Arasaka. After all, Dogtown's future hangs in the balance. Pikkuhiljaa. Well played, Aguilar. High five, mi hermana Cubana. Optional. Miksi ne on kaukana kaikesta? High time Aguilar had a word with Bennett. Ain't our guy that. Probably his hustle. Take him out now, just in case. Save yourself the headache later. Tell you what Aguilar do.
Dump the body, stat. Then wait for Bennett in the ride. Get the jump on. I think we're on the same page. They agreed to back me. 2 unmarked tactical units in Dogtown. Gordon, let's roll. But what a grind. Japanese suits have their neckties tied so fucking tight. Wait, who? Oh fuck, Aguilar! So you know now how the Japanese tie their neckties. Do you know the Colombian way? The Colombians cut open your neck, pull your tongue out through the hole. It sounds complicated, but I've had plenty of practice. Aguilar, please, listen to me. I know what this must look like. This fuckhead Yago. Your accountant. He's trying to cut me out. Arasaka's promised to have my back. All they want in exchange is access to our smuggling routes. No. What they seek is control of your smuggling routes. Only a fool would think otherwise. I'm out to secure the future. For my organization. For your bosses. And if Yago was not a problem, perhaps I've spoken to him already. Perhaps he has realized the error of his ways. A slippery leech, that one. I know a lie when I hear one. I know Yago did not lie. He will support you, as will I. Well, now that's a different story. 1 Cuban in my corner is worth more than 10 Arasaka boardrooms. Agreed. We have a deal. I'll forget about the Japanese. One last question. Where the fuck is my driver? You should forget about him, too. Prime work, Aguilar. Time for a breather, though. V, have you made progress? Has Yago reconsidered? Has indeed. Also, Voodoo Boys are out of the equation. Splendid. Have you anything else to add? Yep. Met with Bennett, too. I need to wait for Man's my a sock people. puppet. Sokka's You hand need up to his wait ass. with me. Don't worry. I pulled him off, ironed him out. For good, I hope. It's not something I asked you to do, but I do appreciate it. Bennett is still superior to Yago as a candidate. What now? Time to pay tribute to the fallen. Aguilar will attend Hansen's funeral service and ensure a smooth transfer of power. Uh-huh. Sounds like you expect trouble. Such events can trigger geysers of raw emotion. No 2 people grieve alike, and rarely rationally. Ceremony and wake both at the Black Sapphire. Aguilar should enter without a hitch. Got it. Le roi est mort, vive le roi. Good luck, V. Good luck. GL. GLHF.
The final act. Hansen's wake. Enter Aguilar. Shit, V. Got me on the edge of my seat. Get this show on the road. Aguilar, welcome to the Black Sapphire. Hope you, had a pleasant flight. Thank you for coming. Ah. Time to go. Don't ask why. So, you ready? Pakko tehdä pistooli aina esille. Cuban cartel? Here? Could get interesting. Aguilar, in honor. For all of us. This is how you bid your leader farewell? Under the circumstance, I expected more pomp. Pomp? Well, we did what we could. What felt right. Take me to Bennett. He came with extra security. Got a bad feeling. Aguilar, what a surprise. I understand you've met.
Havana sends its condolences. The news of Colonel Hansen's death shook us all. I'm sure the Colonel would appreciate your goodwill. You're dismissed. I met earlier with the Lieutenant Colonel. We had a lovely conversation talking of this and that. In the end, we both agreed Dogtown needs a strong leader. That leader will be Bennett. The people here heed his words, as will you, Yago. Oh, until when? Until you leave town and he's free to stab me in the back? I want names, contacts, connections, your informants in the NCPD, everyone on your payroll. Ridiculous. You will prove your loyalty to me. No, Bennett. If you would unleash hell upon Dogtown, just know this pistol will be the first hound out of it. I don't think that's necessary. I would like us to lay our cards on the table. That is the wild card. I give a finger, you ask for the hand. Alas, I have only an itchy trigger finger left to offer. Our future prosperity depends on a show of your goodwill. Only my personal opinion, of course. Perhaps if you do not agree, I could persuade you. Fucking fine. We have a deal. Hope I won't regret it. Havana has eyes everywhere. Behave, both of you. All of you. Or I'll be back. Se oli siinä. Dog-eat-dog world, I guess. What's that make Dogtown? A warning to you, Silverhand, one you will heed. Whose orders to follow, whose boots to shine. You're welcome here anytime, Aguilar. We'll always have a table ready. Curtain call. Take a bow, V. Had our fun, but it's time we sent Aguilar off with a heartfelt adios. No estoy de humor. What will I do now? Adios, Aguilar. It's been real. The word is Dogtown has a new alpha. Are you ready
Your Bennett's an apex predator. Gonna make a fine new Hanson. With a sensible partner at his side, he stands to achieve more than Hansen ever could. Marvelous work, V. Worth every penny and more. That'll be all for now. I'll be in touch. Oh. Se Anteeksi, mitä vittua? Vesa Kokko. Mitä vittua tää kamera tekee aina välillä? Tää tuu takas. We getting hit, no siltä näyttää. Listen to me, God. Sit. Ei saatana. Se on niin kirkasta välillä, kun se sulkoo ton menu. Väärätääkö se niinku sekoon? Fucking shock for real. Ihan tuosta. If you've ever thought of starting a family, I would advise you to think twice. Play like this, man. See, When you my finally gonna client fix Michael it? Maldonado did not, and had a son that seems to cause him so much woe indeed. Next game's on me, okay? The matter's a rather delicate one. Michael wants to talk it over in person with you, and you alone. I favor clients with fewer question marks over their heads, but Maldonado offered extra. Thus, an exception was made. I'd like you to see him. See what this is about. Details attached. You there? How about a quick game? Michael Maldonado? V. Hans said you needed a hand or something. Oh, it's you. Over here. Let's talk. Tää. Glad you could make it. Fixer said you can turn around even the most hopeless of cases. How hopeless we talking? It's about my son, Eric. Boy runs a motorcycle repair shop in Haywood. Totally legit operation. Taxes, permits, you name it. But this DA, Georgina Zembinski, she needs her pound of flesh. Wants to turn him into an example. That's where you come in. Why would she have it in for him? There's gotta be a reason. She's the DA. If she Mikä wants on a reason, DA? she'll find one. Zembinski said she's after some Valentino kingpin.
Hector Sacristan was the name, I think. What's Eric got to do with it? Word is he knows Sacristan. Has heaps of dirt that could bring him down. But for that, she needs Eric behind bars. So, she forced me to testify. Now I need you to make it go away. Tell me more about Eric. Mentioned he sells two-wheelers. Fixes them. Little go-getter owns a repair shop in Haywood now. Yeah. Moved out of Dogtown with his mother years ago. Hardly seen the kid since. Sure your son's who he says he is? Eric? He's too innocent for this town. That's why they're fixing to take him down. Zimbinski forced you to testify. How, exactly? At first she seemed nice. We were sitting having a normal conversation. She showed me her so-called evidence against Eric. Wanted me to corroborate it. Was bullshit, every last word. 2 days later, came back with some badge. Beat the shit out of me, threatened worse for Eric. Then they put me in front of a camera and I told them what they wanted to hear. I was fucking scared. Just go talk to her, you know, the way you people do. Eric's a good kid. He'll get eaten alive in prison. Not if I have anything to say about it. Gonna find her. Have ourselves a little chat. Ah, that's a relief. No hands would endorse me, some bush leaguer. You'll find her at the Heavy Hearts Club. Perfect place for plotting and scheming. And you know that how? That's where she invited me for a heart-to-heart. Avoid rising the alarm. Looking for a customer of yours? D.A. Georgina Zimbinski. Know her? Can't say I do, but if she's some kind of big shot, probably find her in the booth. Have to ask Jack, though, and him you'll find in the can. As in, like, the shitter? That can? Mm-hmm. Where he does his biz, where the magic happens. Maybe he'll know her. Okay. Thanks. Listen, Jack, that Biotechnica suit's supposed to come tomorrow. You know, sunflower guy. Hey, what's good? Looking for something? Okay, let's see. Show me. Interested or not? Jack, right? Heard you're cozy with them gilded folk upstairs. Need a word with a certain dame. Oh, have you now? Well then, ask away. Georgina Zimbinski, Night City DA. Ring any bells? Nah. I could call upstairs and ask, though. You do that? Oh, slow down. Times it isn't all that jazz. Do you get what I'm saying? There. Don't make me regret it. Hey, no risk, no reward, right? Hey, baby.
I'm looking for a client of ours. Georgina Zimbinski. Yeah. Right. Okay, thanks. My girl saw her. Say she's schmoozing with some heavy hitters. Booth 4. I'll check it out. Thanks. Hello, Georgina Zimbinski. Careful with that one. Lawyers are not to be trusted. There any kinds of people worthy of your trust? Course. Sound technicians. Ääniteknikkoihin voi luottaa. Let go of me! What gives you the right? You're done here. Finished. I'll make damn sure of it. What happened? Hell does it look like? Shitbags threw me out of VIP. Shithead bouncers don't know who they're dealing with. They're gonna throw me out? Me? Can't you, I don't know, straighten it out somehow? Oh, I'll straighten it out all right. Next time I see the manager, I'll have those fuckers fired. Tää vittua. Mitä vittua? Mene nukkuun, no niin pitäis kyllä vittu mennäkin. Vasta tähän vitusta. Kiitos Keritti oikein paljon tästä tier 1 subista. Tänne. Tilillä 0 euroa, mutta silti kuule subit tuloa tänne. Kiitos Keritti oikein paljon. Nyt on tilillä on... Mun tilillä on taas 2 euroa enemmän ja sun tilillä on miinus 2 euroa. Menee miinuksen puolelta varmaan. Onks Keritty ihan varma, että sulla on varaa tähän? Kiitos Keritty oikein paljon. Miksi käys? Said I was sorry, and I was. Doesn't give security the right to ride me so hard. Did my fair share of VIP treatment. Bouncers get it wrong sometimes. Just go there, tell them who you are. Bound to get an apology at least. You some kind of shrink now? Works for me is all I'm saying. Bullshit! So why don't you waltz in behind the bar and have them carry your VIP ass upstairs? Cause I'm done dealing with those Neanderthals. Now somebody get me a fucking drink! Miksi? Miksi käy? Miksi ovi auki? Ostaa Larea. That's not good. No onko se tai jo Apex Predator EA? Mikä se oli? EA FC. Ollut hauskaa. Se on mukava kuulla. Minkä sitä ruumi voi piilottaa? Mulla on ollut hauska. Mulla on ollut hauskaa. Nyt pyörii paljon Subathonia Lovatta on siis... Kuule... Mä oon kuule kattonut kanssa noita vitu Suomi Twitch-striimiä, että... Et siis kaikilla on joku vitu Subathonin menossa. Onko se niinku mitään järkeä Subathonissa muutenkaan? Kaikilla on vitu Subathonin menossa.
Ketä kiinnostaa joku Subathoni? Ja sitten kun kaikilla on Subathoni menossa samaan aikaan, niin mitä vittu järkeä? Ei vittu mitään. Tän kiinnostaa mikään vittu Subathoni. The Lena Melina Show. New episodes every Friday. Whatever. Hyvä, että sitä kiinnostaa. Ei tuo kuoli yhdessä. Eikö siinä? Ei mennyt. Kuka haluaa mitään vattut honi? Ketään kiinnostaa mikään vittu Subathoni. Subathonikin vaan vittu keksitty vittu alun perin, että saadaan vittu rahaa riistettyä vittu katsojilta. Teidän onneksenne mä en tee tätä rahasta, vaan mä teen tätä vittu rakkaudesta lajia. Mä oon niinku... Mä oon aito striimaaja. Mä en oo niinku noi kaikki vitun muut korruptoituneet vitun paskat, mitä täällä on. Mä oon vittu rahan perässä täällä. Kukaan ei oikeesti oo vittu... Kelläkään muulla ei löydy samanlaista vittu intohimoa tähän lajiin. Kaikki muut on tommosia vitun hiilimaton vitun vasikoota, jotka on vittu rahaa ilmemässä vaan vittu. Mitään kunnioitusta niinku. Tätä lajia kohtaan. I don't wanna die. Miksi hän tarvitsee 20 technical skillia? Täällä ei vittu mitään. Täällä on rahaa pöydällä. Mä haluan ottaa sitä vittu viinapulloa, kun mä haluan vittu rahat. Mä saan noilla... Ei oo kaikki ihan hyvin, mut... Vitun Donoton. No ei mitään, lahjoittakaa vittu rahaa. En muuten striimaa, mutta... En muuten striimaa. Ei kun striimaasin muutenkin vaikka, että lahjoittaisin rahaa, mutta lahjoittakaa nyt rahaa, että mä striimaan. Striimaasin muutenkin, mutta lahjoittakaa nyt rahaa. Niin on. Se on kyllä hyvä. Homma vaan toimii. Nää tekstuurit hajoaa täällä nyt. Mä tuon tonne kaappiin. Mitä? Kuka? Jeff's knife. Mitään pistetään pakastimeen. Mitä ne huutaa? Mä voin tappaa näitä yhdessä. Siis toi näyttää vihulta. Varges Netrunner. Miksi se on niinku siviili, jota pelottaa? Ei vittu.
Perse. Se on vittu kamera. Kooko. Ei ollut kuitenkaan Kookos, mutta Kooko kertoi Jolla oli joskus antisubaton aika oli kello X-määrä subilaidunlla saa aikaa pois. Niin siis, no toi on varmaan se oikea taku. Varsinkin kaikille isolle striimaajille. Eiköhän toi ole se oikea taku. Mitä vittua? Haista 2.g. Voisin vaikka haistaa yhden 2.g. Ei voi osata kirjoittaa. No ei kaikilta voi vaatia kaikki. Se on ihan ok. Kaikki ne tarvii osata kirjoittaa. Mitä jos Kooko tietää se? Ja jässä puuttumaan. Toit sieltä lempiä muuten. Ei kun muut, ei kun ota nyt. Eikö tässä on joku toinen tyyppi, joka laitti silloin chattiin? Se oli joku toinen tyyppi, mä en muista kuka se oli, mutta joku muu laittoi tota kyllä. Katsotaan sitten, meidän pitää eliminoida toi tuolta. Toi äijä tosta. Toi äijä tosta. Toi tonne ja... Toi tonne. Mistä loistaa? Niin täältäkin voi löytää ton info. VIP Floor Door. My guy. Tuntuu ei pääse kotiin. Onks töis? Onks töis? On kyllä aina töis. Ja silti sä oot täällä hengaas. Kyllä rakastat varoa niitä töitä, kun sä oot aina töissä. Nyt on kiva, noin mukava kuulla. Onko se nyt niin paskaa? Ei oo ihan ok, vaan oikeesti ihan paskaa. Vituttaa vaan. Ai että, toi on kyllä mukavaa. Toi on kyllä mukavaa maksaa laskut ja katsoa tilillä on. Tilillä 200, ai että. Ai että, kyllähän töissä käyminen kannattaa. Ai että. Kyllä höllii. Kyllä se höllii, kun Suomessa tehdään vähän töitä. Ai että. Ja kyllä kannattaa olla työtön vaan. Kannattaa olla työtön vaan. Tulo vaan.
Mulla on 1700 tilille eikä tarvitse tehdä mitään. On tää elämä kyllä helppoa. Vähän liian helppoa tämä elämä. I have received word from San Francisco. My boss has agreed. We will build the whole arcology. You understand what Onks tää room 4? Tuonne pitää mennä. Mä haluan mennä sinne vielä. Back off. Now. Back off now. Nyt on kun istun, niin työkkärit tänne soittelee. Onkohan nyt töitä? Mene CV-kurssille. Ai on jo CV, mene siltä, että saa rahaa. Joo, ei. Ei ne loppujen lopuksi kovin paljon soitellut. Mulla oli tosi johonain kohtaa kans silleen, että kun mä hain sen kouluun, niin mun piti sopia sen työkkärin kanssa asioista, niin sain sen työkkärin viestiä, niin sit oli vaan, että joo, että sun pitänyt odottaa, että heillä ei ole ketään tällä hetkellä, joka voi hoitaa noita sun asioita, että joudut odottaa jonkun aikaa, että joku ehtii ottaa noi sun jutut työn alle, niin mulla oli varmaan 3 kuukautta siellä johonain kohtaa, että mulla ei ollut niin jotenkin vitun vastuuhenkilöitä siellä työkkärin päädyssä ollenkaan. On aika paljon pulaa noista työntekijöistä. Vähän tuntuu, että niitäkään ei pahemmin kiinnosta siellä. No vittu mä tolle teen. Darkest Warrior. Menen vaan. Mutta ei ne kyllä liikaa sieltä soitellut, että on kyllä aika vähällä päässä. Look, I don't talk to people I don't know. Looking for Georgina Zimbinski. She around? Perhaps. That depends who you are. Someone you do well to answer when they ask you a question. Sheesh, that was uncalled for. Just ask. And I'm just in a hurry. Need to talk to her. It's important. Let's help this concerned citizen, shall we? It is our job, after all. She's in booth 6. Thanks, fellas. Mut se on vähän, että vaikka nyt opiskelijana, niin silti pitää niinku hakea töihin periaatteessa. Ehkä Zetan pitäisi laittaa se Subathoni pystyyn. And you are? Georgina Zimbinski? Need to talk to you about Michael Maldonado. That drunk? What about him? Claims he was forced to testify against his son. Need you to wipe it. He wants me to... That cowardly two-faced sack of shit. See? Told you he couldn't be trusted. What exactly did he tell you? Your goon here forced Mike Maldonado to testify. I think she means you, Hank.
Did you do any shock therapy on Mr. Maldonado recently? Yeah, like I don't got better things to do. Kidnapping, extortion, arson, armed robbery. Guess whose rap sheet that is? Eric Maldonado is textbook ganger scum. He belongs in prison. We just needed someone to help him get there. His father, Michael, didn't think twice about choosing Eddie's over his lowlife son. Who's Hector Sacristan? One of the Valentino's top men. Narco-millionaire, serial murderer. 2 years I've been after him. Eric Maldonado, he's the last domino. But if I want to use him, I need him behind bars. So Eric's past justifies forging testimonies? Teach you that at law school? This is the real world. You want justice, need to nudge it in the right direction. Maldonado doesn't care about his son. He's scared Eric will find out it was his old man who snitched on him. Of course, I can make it so that never happens. I'm listening. Why don't you watch Michael's testimony first? Witness the truth yourself. Final question. On May 16th of last year, Eric Maldonado contacted you by holocall. During your conversation, he admitted that Hector Sacristan shot and killed Marcos Ferreira. He also stated that Sacristan ordered Ferreira's body to be dumped in the Coronado Bay. Can you confirm this is what Eric told you? Yes. Kiitos. Yes, I confirm. Excellent, thank you. Varpaat olikin mielessä. That will be all. Michael didn't bat an eye when he accepted payment for that testimony. Real entrepreneur. I'll cut right to the chase. Mutta sieltä ollaan oikeesti aikaa ottaa töissä. Keskitty töiden tekemiseen. Ei tuu tilauksia tähän kelloaikaan. And if I refuse? Wouldn't advise it. Wouldn't be safe for you. Mike hired me to do a job. Intend to see it through. Besides, I think you're full of shit. Tullut tänään jo tarpeeksi, okei. Me? I just showed you proof. Showed me one piece that fits your narrative. Not nearly enough. The testimony. Now. I'm afraid that won't be possible. Let's try this in a language you'll understand. Hank? Want you to stop and think, Hank. About how many years you have left till you retire. About how I could speed that up. Dealt with far worse than the likes of you. Compared to them, getting rid of you would be like swatting a fly. Hey, Georgina. Really don't feel like dying today. Not over some piss-ass testimony. Really, Hank? You and I need to have a talk later. There. Deleted and gone. Preem. Thanks. Feeling tired, bored, powerless? Not anymore. Experience awesome. Siis sait seinälle tehdä jotain. Hop! Vedetäänkö nopea assessinointi? Staff only. Mikä no toiset portaat vie?
Luotaan toi jos me vaan mennään. Framework. Oisko? V, how'd it go? Am I finally gonna get a good night's sleep? It's done. Testimony's gone for good. That's a weight off my shoulders. Go on. Pay me with the eddies you got for selling your son down the river. Hi. Oh, shit. Count yourself lucky you've only got me to deal with, Mikey. 2 tonnia. Just go. I spoke to Mr. Maldonado. He was most satisfied with your work. A job well done. I'm pleased you handled this quietly. The client is happy, and by extension, so am I. I'm closing the gig and sending you a little bonus. Bonara. 6 tonnia. Ja sitten on tuolla vielä viimeinen. Viimeinen gig. Onko oikeesti kaikki sidequestit tehty? Viimeinen gig. 1 vihukämppi. My dear V, how would you like to do a good deed? Earn a quick euro buck over what you usually earn. A piece of hot lead in the gut. A terrorist organization, the Crimson Harvest, plans to detonate a bomb at Biotechnica's HQ in Berlin. I know that because Nell Springer, my client, is one of them. She needs your help foiling the plot. Interested? See the attachment for details. You take rake in the damages. Emelina Show. New episodes every Friday. Turns out I will be staying at the stadium after all. Nell Springer? Who's asking? Name's V. Fixer sent me. You weren't followed? Why? Scared the Crimson Harvest might know you're up to no good? No. Well, I have a feeling. And not a whole lot of time. Did Hands bring you up to speed? Miksi Johnny on tuolla? Said you want to turn against your terrorist chooms, sabotage their evil plans, and save the day. For the love of... We're not terrorists. Starbucksit kaatu pöydällä. Crimson Harvest even stands for? How about putting an end to hunger, starvation? Kaikki polttaa röökiä. They recruit you, or did you volunteer? Grew up on a farm like most of my comrades. Corpse boots stamping on our faces. That was our life. Until we realized we could fight back. Crimson Harvest, they're like family. And the things you'll do for family, well, can keep you up at night. Haunt you. People starving? Where? Because dumpsters are overflowing with food in Night City. You city folk don't know shit. You think you're free? That slavery's ancient history? Ought to see how Biotechnica treats farmers. Force them off their land to grow gene-modified wheat. For food, one would think. Wrong. For Chew-2 that's sold to Petrochem. You like the taste of Chew-2? No? That's what I thought. Don't you guys plant bombs, carry out mass killings? Our people's hearts are in the right place, but they're blinded by their hatred of corpse.
I never thought we'd start killing people. Things they had me do. I was naive. Probably thought she'd be collecting signatures and making peace protest signs. Naive. A bit of an understatement, that. Spare me the judgment. Didn't hire you to pin my biography. Here. Sitten vaan uuspetikku päähän ja virus sisään. Great. New to this, are we? What's on the shard? One thing at a time, okay? The Crimson Harvest purchased a net nuke from Hansen. It's headed for Europe. Specifically, Biotechnica's HQ. Net nuke. You'll make sure that doesn't happen. Your bomb won't cause any good old-fashioned destruction. Thought terrorists like putting on a show. Take down a building, whoop-de-fucking-do. Biotechnica just builds a new one. What you want is the protein. Human casualties. Ootan nyt. Jostain Lord of the Fallen kun tulee, mutta Klarna päätti maksapa 100 €. No, sitten maksaa. Mistäs? Minkäs takia Klarna haluaa 100 €? Mikä oli Lord of the Fallen? Siis mikä Zetan iltapala, lihakeitto? Onks tää päivällinen? Lounas? Pelkkää porkkanaa vaan. Kyllä sitä vähän porkkanaa voi olla siellä. Lihakeitto. Onks varma, ettei se oo porkkanakeitto? 333 Klarnaa maksamatta. Niin. On kyllä aika monta Klarnaa. Porkkana perseestä. Älä nyt viitii. Eikä oo. Ei porkkana perseestä. Kuule. Semmonen uuniporkkana. Uunis paahdettu porkkana. En oo kyllä pitkään aikaan syönyt, mutta johonain ruokapaikoissa joskus ollut semmoista uunipaahdettua porkkanaa, niin se on kyllä saatana hyvä. Ja kyllä se kyllä johonkin niinku, kyllä se menee siellä lihakeitonkin sivussa. Vähän niinku, vähän väriä siihen antaa kanssa. Mutta jos se on liikaa porkkanaa, että onko sittenkin porkkanakeitto eikä lihakeitto. Mikä on lempiporks? Hasen lempiporkkana. Voisin livettää uuniporkkana. No kun en mä ite saanut tehtyä niin hyvää. Johonain niinku... Mä en muista, että oliko se vittu, kun oli Atrialla kesätöissä, niin siellä oli vittu uuniporkkana aina joku päivän viikosta. Uunis paahdettua porkkana ja sitten siellä jotakin vittu öljyä laittu siihen kanssa jotakin, niin se oli kyllä ihan vittu hyvä. Tai se olikin muutenkin jotakin uunivihanneksia varmaan joka päivä, mutta se uuniporkkana jäi kyllä mieleen. Niin no, varmaan porkkana halvempaa. Kana ja ranskalaisia, no niin siinä on se. Ui vittu, kana ja ranskalaisia, vittu, äläkä nyt vittu puhuko mulle vittu ruoasta, mulla on vittu nälkä. Vittu, kana ja ranskalaisia. Oi saatana. Sitten vähän jotain karrikastiketta vielä siihen, niin voi saatana. Voi saatana, en mä syö enää tänään mitään. Mä syön tänään ihan tarpeeksi. Mä syön muutenkin ihan vittu liikaa. Joo, kyllä mä haluan kanaa ja ranskalaisia ja karrikastiketta. Oli eilen sitten rullakeben jämät tänään noms. Melkein parempaa yön ylisää kuin tuoreella. Ei muuten pidä paikkaansa. On se ehkä hyvää, mutta ei sen parempaa oo. Ja tossa syön noutoruokaa yli 1,5 vuoteen. No sehän on ikävää. Mä tykkään mun noutoruuasta. Yksi VTF tähän väliin. Se tossa oli noutoruokaa yli 1,5 vuoteen. Say what you have to say. Jos se on noutoruokaa yli 1,5 vuoteen, niin ei mikään ihme, että miettii, että vois vaikka tappaa itsensä. Sori, ei millään pahalla siis. Melkein sama kuin ollenkaan. Joo, sori. Mulla kato Hase. Me vähän niinku komplimentataan toisiamme, kato kun sulla on ton kirjoittamisen kanssa ongelmia, niin mulla on tää luetun ymmärtäminen. Niin sitä homma toimii niinku yhdessä.
So what do I do? Western part of the stadium. Mulla oli kyllä varmaan johonain kohta elämässä, että mä en yli 1,5 vuoteen syönyt kotona mitään, että mä kävin aina ulkona syömässä. Entry codes 1701. Memorize it. It's got assembly lines, warehouses, the works. Part you're interested in is an experimental lab in the old pool. It's where they keep the bomb. Find it. Siis toi on kyllä ikävää. Toi on kyllä ikävää. Few days from now. Kyllä mä elän mun elämän sillä, että mä syön vaan kaikkea. Kaikki mitä tuolla naamateen, niin kyllä syön. Stop it, spread. Jos lupa annetaan. I'd like that shard back. Gonna keep it as a souvenir. Ilman lupaa en syö. Can't be too careful. If the Crimson Harvest ever got their hands on it, I'm toast. Kaikki menee. Kaikki menee. Mä en oo nuuka. Jos menee maha sekaisin, niin no ei voi mitään. Ainakin ruoka on hyvä. Say what you have to say. Not a lot of folks who take the risk you're taking without even expecting a thank you. Respect. Maybe I'm doing it for myself. Can't turn back time, but I can still change what. Anteeksi, mitä? Lopetin nuuskaa, nyt tekis mieli hakata kaikki. Oikeesti. Oikeesti. Onko nikotiinin puuta? No, sitten vaan lisää nuuskaa. No ees lopettanut rökkiä. Vois silti hakata kaikki. Mitäs Keritti? Onko Keritillä? Keritilläkin ootte tekee mieli hakata kaikki aina vai? Aina kun on maha sekaisin, niin tekis mieli hakata kaikki. Kun vois vaan hakata kaikki. Happens here, now. Ei mieli hakata ketään. Okei. Okay. Siis toi on kyllä mun mielestä mukava fiilis siis. Kyllä välillä tekis kyllä mieli hakata kaikki. Siis se on niinku, se on kyllä hyvin tiivistetty. Mun tekee mieli pistää ydinpommi tälle pallolle. Eikö se on melkein sama asia? Keritti haluaa vaan treenata ja syödä köyhien riisiä. Onko näin? Saaks Keritiltä konfirmaatiota? Tässä on Hasen noin Keritti-profilointi tiivistetty. Say what you have to say. Sounds like you're trying to Say what you have to say. Say what you have to say. You done prying? Say what you have to Guess say. I'll get to work then. Counting on you, V. Hei, Hase. Hei Hase. Mietin, että voisin ottaa sun mielipiteen yhtä asiaa. Tässä videopelissä. Mitäs käydään ottaa... Mä käytän ehkä vääriä sanoja, mutta... Jos käydään hakees toi... Tarot korttitulkinta. Tän pelin noidalta. Sä voit arvostella sen. Mä en muista missä se on täällä. Mikä tää nyt oli? Mistys... Miksi tää Hostile Area? Oliko sen alueen siellä kun meni sinne? Mistys Estrotenica, mikä vittu se oli? Chakra Harmonization! Crystal Radiation! Glitch Free. Long Lasting Experience. Tää on noin Hasen noitapuoti 2077. Sitten Salossa. Mä en ymmärrä, miksi tää Hostelaria? Mä haluan, että se sanoo sen alueen nimen uusiksi. Ei se tykkää sanoa sitä. Eikö se lukoo tossa? Esoterica and Chakra Harmonization. Se tarkoittaa esoterica. Wanna read my tarot?
Wanna read my tarot? Sure thing. Tarot. The Chariot. You're ready for change. Ready to seek the truth about yourself. And to help, you'll have someone from your family? The sun reversed. You'll meet some obstacles, but they will be temporary. So long as you follow your own judgment. Stick to your chosen path. Tämmönen bugi, että se korttipakka on kyllä tuolla eikä sen kädessä, mutta... Strength. Strength of will, discipline, and courage will always be rewarded. But not necessarily at your destination, as the reversed magician shows. Perhaps the path itself is what's important, and will help you overcome your fear? Esoteerinen on inside stuff. Mitä se tarkoittaa? Wanna read my tarot? Sure thing. Sama kortit uusiksi. The Hermit. Ei, se on eri kortti. In solitude, he discovers the truth about himself and the world. From this, he draws strength. His lantern cutting through the darkness. Could be you, or someone who shows you kindness. But watch out. A reversed Hierophant lurks in the darkness. He brings crisis, both in life and authority, rebellion and fanaticism. He is a grave threat. The devil reversed. You will find yourself under the influence of powerful people with unclear motives. Be very careful. The tower. You and everyone around you will experience a great shock. When the tower falls, nothing will be the same again. Nothing at all. Might wanna buy another deck. No, it was a present from Jackie and all, but... Ooh, think that deck's busted. Should get a new one. You brought this fate upon yourself. Don't blame the cards. I'm sorry. I shouldn't have said that. Ei korttien vika. You must be very, very careful, V. Ei korttien vika vittu. Sitten on hyvä, että on strippiklubi tuossa vastapäätä. Ihan niinku ois Salos. Noin. Asennoita puolissa käymässä. Strippiklubi löytyy vastapäätä. Siellä on äijä! Onks toi Tuure Borelius? Mikä vittu se äijä nimi? Borelius. En mä tiedä. Ihan sama katon alla. Borelius. Meikä on niin in the know, että en tiedä miten kyseisen henkilön sukunimi kirjoitetaan. Mä otan Googlen, mikä on esoterika? Things understood by or meant for a select few. Niinku inside stuff, men huitun gatekeeper. Selitin mun visio tässä yksi päivä, että saisin lainattua niin, että olisi myymäläpuoteista palveluhuone samassa tiloissa. No niin. Ai että Hasen noitapuolin palveluhuone. On kuullut juttu, että semmoinen palveluhuone löytyy kans noista hieroloista. Se on hyvä, että noita puoltakin laajentaa samaan suuntaan. Mitä vittua ei siellä autossa oo ketään? Täällä on mopoauto.
Täällä on mopoauto. Kelaat sitten 2077, niin voit silti kuule mennä vittu mopoautolla vittu kylälle. Älkääs ne ampuko mua. Älkääs ne ampuko mua tai mun mopoautoa. Ei! Hierola. Hierola. You are totally high. Yes, that's it. That's weird. That's weird. Dream New Wheels, no kyllä tämä on vittu hieromo. No Hasen hieromo. Mystic Misti hieromo. Onko siellä tilaa? Onko se on mahdollisuuksia laajentaa? Ui saakeli, mä tilaan ensimmäisen. Mystistä hierontaa. Chakra-hoito ja hieronta samalla. Mistä mä vitun paska-auto pitää ajaa noin vitun kauas? Manifestoi, se on hyvä sana. Manifestoin. Kun seinänaapuri sais toistelta vaihtaisi vaikka alaa ja lähtis menee. Sais puhkaistua seinäoven, niin tarvitsisi muuttaa. Sehän on ihan hyvä. Mitä se seinänaapuri tekee? Mikä? Mistä auto kaatuu? Onks mahdollisuuksia, että seinänaapuri lähtisi vittuun? Hakkaas se seinänaapuri. Parturikampaamo. No eikö sen nyt voi parturikampaamo voi pistää minkä tahansa pystyyn. Onko vaan sovitus? Teekö sen siellä jotakin spessuja? Vähän parempien ihmisten parturikampaamo. Mitä? Se voi noin sanoa. Eikö meille oikeesti hakata? Oven kohta. On johdattu kuuluu läpyksi kuiva asekkahiuksia. Huutaa! Holy! Aika moista. Seinä on tehty paperia. No, mutta jos se on auki vaan niinku... Joo, ollut aikaisemmin. Sitten jaettu kahtia. Ja nyt sitten kun Hase saa tahtonsa lävitte, niin se taas on yhtenäinen tila sitten taas. Kiros. Joo, ei mitään. Kirot sen nyt vaan. No kursetinee. Curse of Agony tulille ja... Korruption.
Curse of Tongues. Kaikki kuuluu sinne. Ei puhuta korruptiosta. Ai niin. Niin no sähän olit se Warlock. Sähän olit se lännen paras Warlock. Karma ei toimi, se ei usko siihen. Näinkö menee? Lopettavan karmaan uskomisen, niin on immuuni. Kannattaa uskoa vaan karmaa silloin, kun sä haluat, että siellä on hyöty. No true, no niin, Zeta kumottiin heti. Mitä? Se on sama Jeesustelun kanssa. Miksi noi lapset tappaa toisen? Mikä niitä nyt vaivaa? Miksi ne voi olla vaan? Voi kuule, kyllähän se sitten kun ne rauhoittuu ja... Kyllähän se sitten kun ne rauhoittuu ja ei halua enää tappaa toisiaan, niin... Kyllä sulla on sitten ikävä sitä aikaa, kun ne halusi tappaa toisensa. Kuulokkeita vaan kovemmalle. Joo, ei kai sitä muuta. Musiikkia kovempaa. Ei mitään, lapset on sellaista tullut äitinsä. Virtaa täynnä. Haluaa hakata kaikki. Kiroisen naapurin, mitä Karma tekee asialle. Käy kiroajalle pahoin. Kostaa. Kostuu. Sekään ei voida oikeastaan. Kostut. Niin. Kolminkertaista paskaa. Vaan kolminkertaista. Mitä? Wow. What's up? Silläkö se toimii? Setä on tommonen trolli. Setä on tommonen trolli.
Meet random pub-paskaa. No, mut se on hauskaa, ne ei mitään. Pidä hauskaa pubkissa. Ihan vitu hauskaa pian. No niin, mukava kuulla. On mukava kuulla aina, että Keritillä on hauskaa. En toivo mitään enempää. Vois mä tappaa nää vaan. Ne on parkestia. Mene nyt ylös. Ja sama nyt mennään. Moikkuli. Moikkuli moi. Mä haluan poimia tätä asti. Moikkulit Sipiä moi. Pitäisi juontaa maantai-ilta. Ihan vitullinen väsymys. Koska tää peli loppuu. No siis tarina on pelattu lävittä, mutta tehdään nyt kaikki side-contentti vielä, kun tästä maksettiin. Tää on viimeinen gig. Tää on kai periaatteessa DLC viimeinen contentti. Tää on vähän niin viimeinen sidequest periaatteessa. Siis mitä mä puuhasin tänään Vovissa? Mä kävin kattoo sitä uutta, mikä, Trading Posti. Trading Post. Siellä saa jonkun luudan, kun täyttää sen mittarin tässä kuussa. Niin. Mitä he trollaat? Koitan ehdottaa kikkakirjasta kikkoja. Huono kikkakirja. Oliko postissa mitään? En tiedä millä hahmolla olisi pitänyt olla. Tänne kusinen luuta. Eikö se ole hieno luuta? Hasen luuta. Kaikki saa Hasen luuda. Mut siis oota nyt. Juo Red Bull tai D-vitamiini. En juo Red Bullia. Tai no, voin juo Red Bullia, mutta ainakaan tähän aikaan päivästä en juo Red Bullia. Ja mä oon testannut ottaa D-vitamiini lisää. Nimenomaan
vitamiinia. Enkä mitään muuta D:tä. Joo, ei kyllä mitään ilta Red Bullia. Sä oot juoda, sä oot, minä en joo. On koittanut. En tiedä. Tässä voidaan käydä ainakin unitutkimuksesta jotenkin. Vaikka tuntuu, että nukkuu aika paljon, niin silti väsyttää, niin en tiedä. Onko vitu uniapnea tai jotenkin vitu rautapuutetta tai jotenkin, niin en vittu tiedä. Joo, kyllä mä oon se Red Bulli on tähän aikaan, niin minä en kyllä nuku vittu 6 tuntia ainakaan. Onko noin vihut tekee tuolla seinän toisella puolella? Joo, sen mä arvasin vittu. Mitä vittua? Ja toi on 4 vielä. Mitä? 29! Hetki, miksi toi on tohon Pride-lippu tossa vitun sydämessä? Mikä vihu täällä nyt on vielä? Gay Pride, kiitos. Ei muuta hyvää Gay Pridea sinnekin vaan. Mitä vittua? Kiitos. Noin. Sleep Cycle Up. Mulla on toi... Mä nukun yhdessä kohtaa varmaan joku vitun 2 vuotta. Joku vitun... Nukun yhdessä kohtaa 2 vuotta. Luottamusystävin on ystävyyttä, jep. Kiitos Jere, kun olet ystäväni. Sulla kans Insta-mainos joka päivä tai uniappi, mikä laskee kuoresaaksi näissä puhumista piereskelyt. Nukuin yhdessä kohtaa 2 vuotta silleen, että mulla oli älykello kädessä, mikä seurasi sitä unta. Mutta vähän meni usko siihen siinä kohtaa, kun mä tiedän, että mä en ole nukkunut niinku vittu yhtään. Ja sitten mä katon, kun se on, että hyvä, nukuit 8 tuntia. Ja sitten mua on ihan vittu kuolleena, joo vittu, niin on hyvä vittu. Nukuin vittu 2 tuntia varmaan vittu oikeesti. Se on enemmänkin, että joo vittu makasin sängyssä ehkä vittu 10 tuntia. Ja sitten se laskuu, että no joo 8 tuntia sä kai nukut. Kyllä mä käytin mun mielestä jonain kohtaa vähän jotain sovellusta kanssa, mutta kai voin koittaa. Mutta onko mitä Zippia suosittelua? Sleep Cycle. Ihan, mutta en mä tiedä, onko se joku sovellus, jonka nimi on Sleep Cycle vai mikä tahansa sovellus, joka träkkää Sleep Cycleä. Täällä on vieläkin vihuja. Force Open 20 ei riitä skilli. Sun unidisabled äiti. Mitä tarkoittaa unidisabled äiti? Onko se nyt mukavasti sanottu äidistä?
Täällä niinku oo mitään. Tää on vitollinen paikka, sit täällä on jotenkin muutama vihu. Kärsimyskukka. Tuolla joku ase. Legendary baseball bat. Tää vitun mainoksia täällä tulo. Onks täälläkin vihuja? Katsotaan. Ruohonjuurifi. Fytokomplex, valeriaana, 5 HTP, melatoniini, kärsimyskukka, lehmus, sitruunan melissa. On muuten aikamoinen. $60 kapselia. Jos joka ilta ei lampu ei sammu vittu ikinä. Lampu palaa vittu molemmista päistä vittu loppuun samaan aikaan. No mitä mä laitan tosta ton testiin ja sit kun ei vaikuta niistä mä valitan Haselle asiasta. Mitä kamera vittu bugittaa aina välillä. Otto no. Katsotaan, sä laitat aina se. Sleep Cycle on nimi. Franssikuva oikein. Voidaan testaa. Open to all ideas. Kaikki on koetettu, mutta koetaan vaikka kaikkea uusiksi. Kaikki on koetettu ja periksi on jo annettu ja eikä jaksa enää yrittää, mutta koetaan nyt sille. Mitä? Kuhkii öisin tuntikaupalla. Se tarkoittaa kuhkii öisin. Herää silti kukonpierron aika. Miltä kukonpieru kuulostaa? En tiedä, koska nukun se on tukki. Hyvä. Lasten nutuaika. No ei mitään. Käy pistää sinne unille, jos saat ne laitettua. Onnea matkaa. En mitä tarvitse sitä, mutta... Oikeesti tutkimuksia. No. Mä oon käynyt vaan lääkärissä valittaa se, ne on vaan, että no joo, ei muuta kuin harrastat liikuntaa ja juot vähemmän kofeiinipitoisia juomia ja... Minä en muista mitä kaikkea muuta nyt keksi. Käytä melatoniinia. Oletko koittanut melatoniinia? Sitten kun tarpeeksi valittaa, niin no joo no. Tuossa on tommosta. Tuossa tämmöstä rentouttavaa unilääkettä. Seuraavana päivänä tuntuu ihan vitun paskalta, mutta saat ehkä nukuttua. Töihin työterveyteen pari vuotta saikka. Se vois kyllä olla. Mut ei. Mietin jos johonain kohtaa, että... Mä en muista sitä elämää, kun ei ollut aina väsy. Koska varmaan joku vitun viimeiset 5 vuotta, niin aina on ollut väsy. Aina ikuisesti ollut väsy. On normaali, että on väsy. Mutta en muista, että aina olisi ollut. Tai miten sitä on nuorena vai eri. Vanhana kuuluu vaan olla aina väsy. Se on kun on tämmönen ikäloppu, niin sitten vaan väsyttää aina. Eikö se vihu eloa? No niin, mitään. Zeta.
näkyvillä. Mukavaa kotireissua, en mä tiedä. Kiitos kun olit täällä työvuorosi aikana. Mitä? The bomb. You take care of it? Disarmed. We're in the clear. The bomb. Hand me the shard. Gotta make tracks. What the? Shit, the car's hacked. What's going on? Did you sell me out? Got nothing to do. Et usko, että unilääkettä on fiksu ratkaisu johonkin akuuttiin tilanteessa. Joo, mutta sieltä ei kai se mitään oikeeta unilääkettä ole. Se oli enemmän jotenkin vitun rentouttavaa vitun masennuslääkettä jotakin. Mitä mulla on kaupattu 2 eri paikassa. Mä oon käynyt 2 kertaa valittamassa asiasta, että väsyttää aina ja ei saa nukuttua yömmässä, niin 2 eri paikassa. Sekä julkisella että yksityisellä, tai mikä onkaan työterveydenhuolto. Molemmissa on tarjottu, että joo tosta. Se on joku Mirtat Sapin, mikäköhän vittu se oli. Tosta vaan, että joo. No, sitä vaan niin rentouttaa illasta. Mel Stringer, you're under arrest for organizing last year's bombing of a biotechnical lab in Paris. No, this isn't happening. Your bomb killed 32 innocent people. That true? You the one who planted that bomb? I swear on my life, V. I had no idea civilians would die. Step out of the vehicle, hands in the air. Not giving myself up. Stay here. 4 against 1, huh? Bring it. 4 against 1. Mitä? No nyt kuollut. Sun vika. Yet? No, I don't think so. Thanks, V. Could have told me you had more than the Crimson Harvest to worry about. I thought if you found out the truth, you wouldn't help. I'm sorry. I misjudged you. Get out of here. Get out of here and don't come back. I owe you, V. Big time. Don't want anything from you. Sure. I get it. Thanks, V. What a waste. Chick had potential. Could have gone far. Pains me to see promising careers flushed down the drain. Se oli viimeinen. Sitten Mr. Hands. Mr. Hands. Koska Mr. Hands soittaa, niin on 10/10, eikö? Käyn puhua sille. Ja noin soittaa. I'll have to do some cleaning up. Nevertheless, you saved more people than you killed today. Most importantly, the client is safe and sound. Transferring your fee and closing the contract. Noin sieltä tuli complete every gig in Dogtown. Whoop! Whoop! On kaikki kontentti tehtyä pikkuhiljaa. Ei se vitu yksi vihukämppi vielä, mihin voi käydä riehus.
No niin, katsotaan mitä se antaa. Viimeinen side quest. Oikeesti. Missä se entranssi on? Antaa joku iconic weapon. No katsotaan, onko tää nyt bugi vai... Kyllä näyttää bugilta. Ei noiden vaatteetulta kuulosin näet. Mr. Hands. Mä sanon, että täällä vähän niinku useampikin eri vittu tekstuuri kyllä vittu värisee. Heard Netwatch is on the prowl, sniffing around here lately. I'm certain I have no idea what you're talking about. Unfortunately, this thing I know nothing about is a problem for the VDBs. So much so, district power consumption has dropped by half. Voodoo's trouble's keeping you up at night? Mr. Hands, the altruist. No, disruptions to the status quo keep me up at night. My concern grows when the seeds of chaos are sown. It's bad for business. So what's this you got for me? V, you're Dorothy. Dropped into a foreign land. You Dorothy. face many obstacles and overcome them to see Hansen's Emerald City. Metaphor's esoteric at best. Going anywhere with it? Only toward a happy conclusion. You've labored diligently and earned your reward. Your very own silver slippers. Silver Slippers. By silver slippers, you mean... A fitting end to our tale. Something that will spirit you home safely. You'll know what I mean when you see what I'm talking about. Soon. Got all the parts cast, don't ya? What's your role in the story? Why, the narrator, of course. Figured as much. Narrator. Right. Well, your silver slippers await outside. I wish you safe travels, V. It's been interesting, if not to say peculiar. So that's it for our biz together? Who can say? For the time being, it certainly is. Please, no tears. And one last thing. Be wary of witches. The wicked. Be wary of witches. Until next time, V. Yep. Till then, Hands. Ah. Until next time. No, katsotaan ensi Cyberpunkissa sitten. Tämänkö auto se antaa? He's my car. On kyllä pitkä auto. Nyt on spoileri on vittu puolivälissä. Sport R7 Sterling. Mitäs sitten? Vapaa tekemään mitä vaan. Uninstall game. Vihukämppi oli vielä. No. Mitä vittua? Täältäkö mennään?
You don't know who you're fucking with. Anteeksi, mikä tää on? Nyt kyllä kävi vahinko. On voi overridaa. Aiku bossi! Sitä oikein ylety. Se ylety niin kauan kun mä luulen, että se ylettyy. Mitä vittua? Se on se bossi. No. Onks täällä jotain? Miltek Aegis? Tää vittua. Tää tuo ampuu tuolta noilla lovilla heilolla. Tää vittu. Tuollakin on joku. Otan nyt kiinni siitä.
Tää! Onko se bossi? Mitä? Mikä mua hakkeroi vielä? Mihinkäs sä meet? Se oli viimeinen. Siellä on vielä joku. On kamera. Puuttuis multa näitä vielä monta. Kaksi on löytämättä. No mikä siellä? Tää oli vitun meinoja. Olis päässyt sisään vai? Vittu tämä paikka. Mihinkäköhän vittu oot menossa? Onks täällä mitään? Miten pääs?
Siinä oli kaikki. Paitsi tuolla on ainakin yksi tommonen. Missä toinen on? Yksi on missing. Tää mun googlettaa, mistä löytyy hyvin. Taas sen tuli tommonen. Oi! No mitä vittua sä haluat? Vaihan nyt sitä asetta. Eikä toi ääni sit tarkoittaa. Ei. Eikö se mene tuolla ylhäältä? Nää tekstuurit kyllä hajoaa. No, missäkään viimeinen relic pointti? Last one. Missing one. En minä muista mitä kaikkea mä oon kerännyt. Kai se on periaatteessa kaikki. Periaatteessa kaikki. En tiedä. Ehkä se on siinä. Peli läpi. Mainsave.
87 tuntia. Peliä on pelattu 148 tuntia. Holy! Good game. Good game. Joo, en tiedä. Ehkä se on siinä. Voi tehdä elämällä tai muuta. Voi tehdä elämällä tai muuta sit. Työntiä. Voi olla tänään ei sitten enempää. Tänään ei sitten muuta. Katsotaan huomenna sitten jotain muuta. Katsotaan huomenna sitten jotain muuta. Sarjassa me taas koettaisiin mennä aikaisemmin nukkua, mutta en katiin. Saako aikaiseksi mitään? Ei mitään, kiitos kaikille. Katsotaan huomenna lisää sitten. Ja jotain muuta kuin vaihteeksi, kun Cyberpunk ei tullut pelattua viikkoputkeen. Viikko meni pelataan yksi DLC lävittä. Noin. No ei mitään, katsotaan. Hyviä öitä, näkyvillään. Goodbye.